Mitäs? No niin, ensinnäkin en pyytänyt ketään dislikettää sun striimiä, eikä mulla mitään sua vastaa. Mun katsoja striimissä sanoi, että haukutte mua ja mun kontenttia sun striimissä. Ei kyllä, nyt mä otan, ei oo kyllä mitään tommosta tullut. Että ei me olla puhuttu susta ollenkaan meidän striimeissä. Että ihme tyyppi se mä otan. En tiedä mikä hänen ongelma sit on. Mutta ilmeisesti pahasti mennyt pieleen jossain, kun on tullut tommonen kusipää henkilöstä. Mut en oo ketään niinku lähtenyt haukkumaan. Sanoit mua ei bännätty ja sen jälkeen sanoit, että on bännätty. Mä en nyt oikein tiedä mikä tässä on homma nimi. Okei, katotaan. Menkää nyt se striimiin, mä kirjoitan sinne. Mä en oo kirjoiteltu 2 viestiä sinne. Silloin saatana 200 kattoja ja silloin 83,000 tilaajaa. Vittu mikä paska, surkimus. Ei ole bännätty mautonta. Ja missä tämmöstä löydätte. Mutta joo, siis ei kyllä kiinnostais enää mikään mautonkaan, niin ihan hyvä varmaan, että bännättiin. Sun kade, siis sun saattaa niinku pelottaa, että niinku joku menestyy. Siis niinku, miten mä ite kokisin sen, niin et jos joku niinku uhkaa mun positio, et mä oon niinku kauan striimannu niinku silleen ykkösenä, niin sit joku niinku tulee vaan tyhjis silleen vittu, kuka aina kato kun striimen, mikä vittu, johan susigang vetää täällä, ei vittu, mikä kiusaa susiklaaniin kaikki, joo, nyt se ei enää halua striimaa. Tää on vaan meille hyvä, jos tänne tulee jotain jusu jonneen katsoa, koska se meille vaan tulee viivsee silloin enemmän. Susi gang. Tunnilla joka päivä striimi päällä, gangin kuussa ja se puodin päällä.